Bebe. Oi. Moi. Moro. Tässä on minä, VV. Jos joku ei vielä tiennyt, mistä VV tulee, niin se tulee mun kokonimestä Ville Valtteri. Mun kokonimi on itse asiassa Ville Valtteri William. Ja joo, se kirjoitetaan just tolleen, William. Tänään mä haluan kertoa teille vähän enemmän mun elämästä ja asioista, joita mä oon ehtinyt kokea tämän 25 vuoden aikana. Luonnollisesti pitää pikkasen pikakelaa näitä asioita, muuten saattaisi tulla aika pitkä video. Mutta ei kuitenkaan pikakelata ihan liikaa, että saadaan tästä ainakin se 8 minuutin video ja tulee maksimi AdSenset. Noni, eikä hypätä ihan alkuun, josta kaikki alkoi. Mä synnyin 26. marraskuuta 1994 kello 8 aamulla. Ja mä tulin 2 viikkoa myöhässä tähän maapallolle. Mulla ei ilmeisesti ollut mikään hirveä hinku päästä tänne. Mä olin kunnon pullaposki, ja ei mikään ihme, että mun poskiin puristeltiin ihan jatkuvasti. Mulla oli tosi ihana lapsuus, ja mä vietin sen kokonaan Espoossa. Tässä on se kämppä, jossa mä kasvoin. Mä oon aina miettinyt, että kuinka etuoikeutettu mä oon ollut, kun on saanut asua ja viettää lapsuuden rauhallisessa ympäristössä, ja vielä omakotitalossa. Mä oon siitä ikuisesti kiitollinen ja onnellinen. Kun mä olin lähenne 2 ikävuotta, mun hiukset alkoi kihartumaan, ja ne oli ihan blondit. Mä vieläkin välillä toivoisin, että mun hiukset olis tollaset. Mä olin tosi kiltti ja hymyilevä lapsi, ja mä olin tosi harvoin huonolla tuulella. Mä luulin, että mun vanhemmilla taisi olla aika helppoa munkaan loppupelissä. Vaikka mä olin tosi kiltti, niin mä olin silti aika energinen. Mä tykkäsin tehdä paljon asioita ja touhuta niitä näitä. Esimerkiksi jo pienenä mä viihdyin kamera edessä tosi hyvin ja tykkäsin viihdyttää. Se sama into olla kamera edessä on jatkunut tähänkin päivään asti, ja mä oon päätynyt tekemään videoita tällaiselle hienolle alustalle kuin YouTube. Kaiken ton viihdyttämisen lisäksi mua on aina kiinnostanut todella paljon autot. Mä osasin jo itseasiassa ton ikäisenä kaikki automerkit ulkoa, ja mä viihdyin usein auton ratissa. Pienenä kun mut kysyttiin, että mikä susta tulee isona, niin mun vastaus oli aina, että formula kuski. Pari eka vuotta mun elämästä meni käytännössä kuitenkin ihan sumussa, koska onks muka joku, joka oikeesti muistaa noilta vuosilta jotain? Mä en ainakaan, vaikka näkeekin näitä videoita tässä. Tää oli varmaan mulle yksi oudoimmista päivistä mun elämässä, mutta samalla myös yksi hienoimmista. Nimittäin tona päivänä meidän kämppää tuli uusi tyyppi. Ja se ei ollut ihan kuka tahansa tyyppi, vaan tää tyyppi oli mun veli, Nikke. Mä voisin kuvitella, että alkuun mä olin vaan silleen, että kuka helvetti tää äijä on ja mitä ihmettä se tekee täällä. Mut eihän se siis pitkään mennyt, kun meistä tulikin parhaat kaverit. Ja tosta päivästä alkaen, niin ollaan oltu tekemisissä melkein päivittäin. Me tehtiin pienenä kanssa aina kaikki jutut yhdessä ja oltiin toisten tukena. Kaikista pienistä kinasteluista huolimatta. Mä en vois kuvitella mun lapsuutta ilman veljeä. Muistamisesta puheen ollen, tämän päivän mä muistan. Mun eka koulupäivä. Se oli jännittävää, mutta tosi siistiä samalla. Mä olin koulussa aika keskiverto-oppilas. Mun keskiarvo pyörisiin 7-8 välissä. Mulle koulu ei ikin tuntunut mitenkään pakkopullolta, vaan mä viihdyin siellä oikeastaan aika hyvin. Mulla oli kyllä aivan huikea luokkakin ja me oltiin melkein kaikki samat tyypit yhdessä ykkösluokasta ihan sinne 9-luokkaan asti. Meille ehti muodostua aika tiivis porukka siinä, mikä oli tosi jees. Se olikin oikeastaan noiden tyyppien takia, että mä viihdyin varmaan niin hyvin siellä koulussa. Ei mua nyt oikeasti hirveästi kiinnostanut mikään matematiikan opiskelu. Oli kuitenkin yksi aine, mihin mulla oli kipinä, ja se oli liikunta. Mua aina harmitti, kun liikunta oli niin vähän. Mä olisin halunnut, että sitä on paljon enemmän. Mä liikuin ja tein jotain aktiviteettia heti, kun mä opin kävelee. Mun vanhemmat laittoi mut aina eri harrastuksiin, josta pisimpää mä pelasin pudista. Vaikka mun kouluvuodet meni ihan ok, en mä silti ihan ongelmitta sieltä selvinnyt. Tuli muutama otteeseen istuttuun jälkiistunnon. Mä muistan kerran, me avattiin mun kaverin kanssa kaikkien lokeroita ja saatiin siitä jälkiistuntoa. Se jälkiistunto tuli oikeastaan siitä, kun me taidettiin varastaa joku karkkipussi sieltä. Peruskoulu alkoi tulla päätökseen, mutta 9-luokalla mulla oli vielä yksi isompi etappi, nimittäin TET-jakso. Mä muistan, kun muut meni ravintoloihin tiskaamaan tai siivoamaan, niin meikähän lähti maahan, jossa kaikki on mahdollista. Eli jenkkeihin. Mä vietin siellä 3,5 viikkoa ja menin hommiin eläinlääkärin asemalle. Mä olin siellä turistiviisumilla, niin älkää kertoko kellekään, että mä tein siellä duunia. Tää oli ja on edelleen yksi mun hienoimmista kokemuksista. Mä pääsin mukaan leikkaussaliin, jossa me amputoitiin koiran jalka. Siis miettikää, minä 15-vuotiaana amputoimassa koiran jalkaa. Ton reissun jälkeen mä halusinkin pitkään eläinlääkäriksi. Ei mikään ihme sinänsä. Jenkin tie taakse ja mä sain päättötodistuksen kouraan. Sitten oli aika lähteä kohti uusia haasteita. Me muutettiin äidin ja mun veljen kanssa Italiaan. Iskä ei töihin tänne Suomeen. Tälle välivuodelle ei ollut oikeastaan sen painavampaa syytä, mutta me haluttiin vaan kokea Italia ja jotain uutta. Meillä on sukulaisia Italiassa ja ollaan vietetty siellä tosi paljon aikaa, niin ehkä se oli sit yksi syy, että päädyttiin nimenomaan sinne Italiaan.
Me mentiin Nikekaan ihan paikallisen kouluun, ja voin sanoa, että eka puoli vuotta oli aika hankalaa, kun ei sanonut yhtään kieltä. No, osattiin me ehkä sanoa, että ciao, come stai, mut siihen se sitten aika lailla jäikin. Kaikki kirjat oli italiaksi, ja tunnit luonnollisesti myös. Puolen vuoden jälkeen kielen oppikin aika hyvin, ja siitä loppuaikakin siellä meni yllättävän nopeasti. Sitten me tultiin takas Suomeen, ja häippäsinkin lukioon. Lukio oli mun elämän parasta aikaa. Opiskelu oli paljon vapaampaa kuin peruskoulussa, sitten oli paljon bileitä, ja myös tytöt alkoi siinä vaiheessa kiinnostaa. Tää oli sitä aikaa, kun mä taisin ryyppääkin ekoja kertaa ihan kunnolla. Mä en tiedä, miten teillä oli lukio ykkösellä, mutta meillä oli melkein joka viikonloppu jotain bileitä, ja oli muuten hauskaa. Aika kultaa muistot luonnollisesti, mutta näin mä sen muistan. Mäkin järkkäsin itse asiassa muutamat pikkubileet, ja jos rehellisiä ollaan, niin ei ne mitkään hirveän pienet ollut kyllä. Siellä oli varmaan yhteensä 100 ihmistä. Jos vieläkin kysyy mun lukiolaiset jostain lukiobileistä, niin mä voin luvata, että jokainen muistaa noin mun järjestämät kinkerit. Mulla oli lukiossa aika hullu etu ton Italia-vuoden takia. Mä olin vuotta nuorempien kaa ja täytin sitten muita vähän ennen 18. Mikä tässä oli hienoa oli se, että mä pääsin itse hallinnoimaan mun Vilman merkintöjä. Tämähän vasta hauskaa olikin. Pystyi skippaa tunteja ja itse laittaa vaan, että on kipeä. Mä muistan ikuisesti, kun yksi tyyppi laittoi aina itselle, että sillä on narkolepsia. Ja se on vaan nukahtanut himaa, eikä sen takia ole kerennyt aamutunneille. Kyllä sitä kaikkea jengi keksi. Lukiossa mä koin myös mun ensirakkauden. Se oli kyllä oikeasti hienoa aikaa. Ensirakkautta ei kuitenkaan unohda koskaan. Sitten mä valmistuin lukiosta ja menin armeijaan. Sieltä puolella vuodella pois ja sen jälkeen mulla ei ollutkaan mitään hajua, että mitä mä halusin tehdä mun elämällä. Niin kuin ei varmaan monella muullakaan. Kaiken kukkuraksi me vielä erottiin mun tyttöystävän kanssa siinä vaiheessa. Mä olin aika rikki tohon aikaan. Mut hommat kääntyi lopulta parempaan suuntaan ja mä pääsinkin kouluun. Mä aloitin opiskelut Metropolin ammattikorkeassa tuossa liiketalouden linjalla ja sain vuoden opiskelujen jälkeen työpaikan Finnairilta. Mä olin Finskillä melkein 2 vuotta, jonka jälkeen me alettiinkin tekemään 6. kerros YouTube-kanavaa. Siitä pikakelattu tähän päivään. Mä teen edelleen YouTubea ja ei oo kyllä aikomusta lopettaakaan. Tää on pirun hauskaa touhu. Tästä on oikeastaan vaan hyvä jatkaa kohti uusia seikkailuja ja uusia iloisia hetkiä. Mut joo, semmonen nopea tarina. Tästä tietenkin käytiin kaikki aika nopeasti läpi, mut toivottavasti te saitte vähän paremman kuvan meikä elämästä ja ylipäätään musta. Ei mulla tähän loppuun enää muuta sanottavaa oikein oo, kuin et... Hei! Hei!